Morta täältä Pohjois-Italiasta Kardajärveltä. Tänään lähdetään tutustumaan Ledrojärveen, joka on siis tuon vuoren takana. Eli mennään niin sanottua Ponalen reittiä. Se lähtee itse asiassa tuosta naapurikylän Rivasta. Tuossa näkyy tuossa vuoren kylissä tuommoinen viiva, niin sitä Kolossista menee reitti. Ja tuosta solasta sitten vuoren toiselle puolelle. Ja jos keli on kohdallaan, niin kaputaan siellä vielä monta kokkan rinteelle katsoa maisemia. Tervetuloa mukaan. Tämä Ponalen reitti, Strada del Ponale, on siis tullut itsellä ainakin vastaan ihan patikkareittinäkin. Sitä on kehuttu yhdeksi Euroopan kauneimmista. Ja se lähtee siis tuosta Riva del Gardan kaupungista, tarkemmin sanottuna sen vesivoimalaitoksen edestä. Ollaan siis Kardajärven pohjoispäässä. Ja tämä Ledrojärvi, Lago di Ledro, jonka laaksoon tämä reitti johtaa, niin on noin 600 metriä ylempänä kuin tämä Kardajärven pinta, eli nousuvoittoista tähän suuntaan oli tiedossa. Ja pysähdyttiinkin tuohon vielä ennen varsinaisen reitin alkua, niin tarkistaa rengaspaineet, kun oli asfaltilla ajeltu, ettei mennä sitten liian kovilla renkailla tuommoiselle epätasaisemmalle alustalle. Tämän reitin historia on aika mielenkiintoinen, eli se on 1800-luvun puolivälissä rakennettu yhdistämään tuo Ledrojärven laakso ja Kardajärvi, jotka oli koko lailla eristyksissä toisistaan ennen tätä. Ja tällä Kardajärven puolella, kun nämä rantakalliot on niin pystysuorat, niin se reitti on koverrettu tuohon kallion kylkeen ja tehty sitten tarvittaessa tunneleitakin. Väärä vastaa. Ja koska tämä on ollut aikanaan ainoa kulkuväylä, niin se on ollut ihan moottoriliikenne käytössä itse asiassa aina tuonne 80-luvulle asti. Ja viimeiset reilu parikymmentä vuotta se on ollut sitten tämmöisenä patikka- ja pyöräreittinä. Nimenomaan tämä Kardajärven puoleinen pää. Kohta me erkaannutaan sitten vanhasta reittilinjauksesta, kun päästään tuonne Ponale joen tai lähinnä Puron näillä vesillä, niin Torrente del Ponalen kovertavaan kanjoniin. Tuo äskeinen kahvila-ravintola, joka ohitettiin, on Ponale Alto Belvedere, jossa kiireisemmät kulkijat käy kääntymässä. Kyllä siitäkin reitillä jo maisemien makuun pääsee, ei siinä. Mutta me jatketaan Valle del Ponalen, tämän laakson pohjalle. Ylitetään joki ja jatketaan toista reunaa kohti Ledrojärveä. Auto. Kulkijoita tällä reitillä oli tähän aikaan vuodesta ihan sanoisiko osavasti. Sanovat, että sesonkin aikaan voi olla vähän ruuhkan tuntuakin. Ja tietysti kun kävelijät ja pyöräilijät on samalla väylällä, ja varsinkin ne pyöräilijät, jotka tulee tuolta alamäkeen vastaan, niin voi tulla aika kovaakin, niin kyllä siinä tarkkana saa olla. Niin kuin tietysti noissa muutamassa maantien ylityksessä, mitä tälle reitille osuu.
varsin vehreitähän täällä on, niin kun oikeastaan lähti kartalta mihinkä suuntaan hyvänsä, niin vaikka se järvimaisema ja rannat on niin karut, niin silti täällä ympäristössä on hyvinkin vehreitä ja vihreitä. Menomatkan kahvitauko pidettiin Bar del Ponale kahvilassa, johonka nousumetriä oli kertynyt noin 400. Ja tästä kun jatkettiin sitten tuohon Breen kylään ja siitä eteenpäin, niin maisemat alkoi vielä jyrkkinemään. Kävelijöitä vastaan. Jyrkkenee. Italiassa kun liikkuu, niin ei voi välttyä näiltä Neitsyt Mariaa kuvaavilta Madonna-patsailta. Tässäkin oli tuossa reitin varressa tuommoisessa hienossa luolassa yksi sellainen. Tämähän on vuosisatainen tapa, joka ymmärtääkseni liittyy siihen, että Neitsyt Maria pidetään tämmöisenä matkalaisten ja maanteiden suojelijana. Ja sitten aletaankin olemaan jo Molina de Ledrossa, joka on siis tää kylä tässä Ledrojärven itäpäässä, minkä lävitte kun ajeltiin, niin hyvin pian ollaan sitten itse järven rannassa. Järvi itsessään on, kaikkihan on niinku kauhean kirkasvetisiä, mutta tää oli suorastaan turkoosin värinen tommonen vuoristojärvi, jonka rannalla näkyy jo jonkun verran tommoista ihan loma-asutustakin. Ja kun tosta rantamaantieltä päästiin pois, niin päädyttiinkin todella hienolle pyöräily- ja kävelyväylälle tuossa järven rantatyrmällä. Säähän oli suorastaan kirkastumaan päin, niin tuossa Pieve di Ledrossa, kun pidettiin pientä palaveria, että miten jatketaan, niin päädyttiin siihen, että osa porukasta lähtee jatkamaan vielä tonne ylöspäin Montecoccalle. Osa jää sitten odottelemaan tänne Ledrojärvelle. Montecoccan huippuhan on jossain 1400 metrissä, mutta meidän oppaan Petterin suunnittelema reitti käy jossain 1000 metrissä, mikä tarkoittaa, että semmoinen reilu 300-350 metriä oli vielä noustava ylöspäin. Ja kyllähän se kun tämän reitin lakipisteeseen päästiin, niin se näkymä tuonne Valle di Ledron laaksoon oli kyllä huikee. Kamera latistaa näkymiä ja korkeuseroja ja kaikkea, niin voi vaan kuvitella miltä se näyttää luonnossa.
Niin kuin myöskin sitten tämä laskuosuus, joka oli seuraavaksi edessä, oli suht jyrkkää alamäkeä. Prosentteja en kattonut, mutta siinä sai jo tasapainolla niin kuin painopisteen, jarruvoiman, renkaanpidon kanssa. Jyrkkenee. Nyt on jo suht jyrkkä kyllä. Suht nopeasti lähtee kiihtyä, kun päästään jarrun auki. Auto! Eli jos tätä lähtee ajaa, niin on hyvä tiedostaa, että tuolta Lokkan puolelta, mistä me noustiin, niin tämä on huomattavasti loivempi, ja tänne Metsolaagoon, joka on sitten tämä kylä, mihinkä laskettiin, niin on kyllä todella jyrkkä. Kapenee! Jaha, siinä sataa. Ja vaikka ne säähaltijat siinä vähän ohitteli, niin ei kastuttu tällä reissulla. Eli kun päästiin tänne järven itäpäähän takaisin, niin nautittiin siinä sitten ravitseva lounas ennen kuin lähdettiin laskettelemaan paluumatkalle kohti Kardaa. Tälle päivälle kertyi matkamittariin noin 50 kilometriä ja nousumetrejä noin 1200. Ja näin päin ajaen muuten tähän aikaan päivästä, niin hienosti valaisee tuo aurinko maisemaa tuolla vastarannalla. Ja muutenkin tietysti kun oli kirkkaampi keli, niin oli kyllä huikea näinkin päin ajaen, varsinkin kun sai tulla alamäkeen. Aina vaan löytyy henkäiselpavampia reitejä ja maisemia, mitä enempi täällä ajelee, että paljon täällä olisi kyllä nähtävää ja ajettavaa. Kannattaa siis katsoa myöskin se toinen video täältä Kardalta, missä on esitelty vähän monipuolisemmin vielä tätä seutua. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas. Moi moi! Nämä mittakaavat on kyllä täällä hämmentäviä, siis toi on kilometrin korkuinen tuossa toi vuoren seinä.